Sara on elämisen tilaratkaisujen asiantuntija. Kilpailukaudella 2020 tämä tamperelainen 16-vuotias Luka Nurmi voitti Porsche Sprint Challenge Nets-ratasarjan. Sen jälkeen alkoi määrätietoinen työ kilpailukauden 2021 kansainvälisen ratasarjan rakentamiseksi. Loppuvuodelle syntyikin upea mahdollisuus testata kolmea superautoa, kun ensiksi maanantaina Saksassa Porschea, tiistaina Italiassa Ferraria ja sitten loppuviikosta vielä Etelä-Ranskassa Lamborghinia. Tervetuloa seuraamaan hänen superautojen superviikkoa. Sitten ei kun ajokamat kasaan ja suunta kohti Saksan Ossesleben kilparataa. Kun tällainen kutsu autourheiluuraansa määrätietoisesti kehittävälle kuljettajalle tulee, niin siitä ei kieltäydytä, vaikka kuinka valtakunnassa vallitsisi poikkeusolot maailmanlaajuisen tartuntatautitilanteen vuoksi. Eli viranomaisohjeistuksia ja suojauksia noudattaen putkella taivaalle ja kohti ADAC GT Masters finaali viikon loppua, jonka yhteydessä ajetaan myös Porsche Carrera Cup Deutschlandin sarjan viimeiset osakilpailut. Valmistautumisen Luka Nurmi suoritti tiukasti simulaattorissaan istuen ja Ossesleberin rataa opiskellen. Lentomatkan tunnit hän käyttää hyväkseen reaaliaikaisesti medialaitetta katsellen, miten kilpailuviikon lopun aikaajat etenevät ja erityisesti miten suomalaiskuljettaja Jukka Honkavuori niistä suoriutuu. Kätevää, kun nykyään ei edes lentokoneessa voi olla hetken aikaa parkissa tiedon valtaväylältä. Vaikka Suomessa alkutalven viileys on jo alkanut tuntumaan, niin Saksassa eletään vielä loppusyksyn tunnelmallisia päiviä. Koronan myötä myös Frankfurtin lentokenttä ammottaa tyhjyyttään, eikä ruuhkaa ole myöskään auton vuokrauspisteessä. Kun maahantuloseremoniat Frankfurtissa on saatu hoidettua, niin sitten laitetaan siviiliauton hevosvoimat laukkaamaan kohti vuonna 1997 valmistunutta ja 3,6 kilometrin mittaista kilparataa, jossa aurinkoinen keli toivottaa nuoren suomalaiskuljettajan tervetulleeksi. Ensitöikseen Luka Nurmi matkaa kuluvan kilpailukauden ajovalmentajansa Jukka Honkavuoren luokse ja samalla tekee tuttavuutta myös Porsche Talent Pool-päivän tiiminsä eli MRS:n kanssa. Vuonna 2014 rovaniemeläinen Jukka Honkavuori voitti Porsche GT3 Cup Finland ratasarjan, eli käytännössä saman minkä Luka Nurmi nyt vuonna 2020 voitti. Sen jälkeen Honkavuoren autourheiluura on jatkunut Euroopassa vain ja ainoastaan Porschen kilpa-autojen ratissa. Kaudella 2020 hän kilpaili niin Porsche Supercupissa kuin Porsche Carrera Cup Deutschlandissa. Oman kilpailutoimintansa lisäksi hän on koutsannut nuoria kuljettajia ja ollut siten korvaamaton apu myös Luka Nurmen määrätietoisessa kehityksessä kohti kansainvälisiä GT-kilpasarjoja. Vaikka tällä kertaa ei Honkavuorelle menestystä tullut, oli Nurmella silti ilo ja kunnia olla mukana kannustamassa toista suomalaiskuljettajaa ja samalla nähdä, miten näin korona-aikana rata-autoilun kansainvälistä kilpailutoimintaa on edelleen mahdollista turvallisesti suorittaa. Ossesleipenissä kilpaili myös toinen suomalaiskuljettaja, kun Elias Seppänen teki sinivalkoista moottoriurheiluhistoriaa pokkaamalla pronssimitalin ADAC Formula 4 ratasarjasta. Kun kannustukset maanmiehelle oli annettu, niin sitten oli aika liittyä Porsche Talent Pool-ohjelmaan ja katsoa, mitä sillä oli tarjottavana niin nykyhetkeen kuin mahdollisesti kilpailukaudelle 2021. Nopeatempoinen autourheilupäivä alkoi lukuisilla moottoriurheilun työpajoilla, joissa tuutoreina oli niin entisiä kuin nykyisiä Porschen tehdaskuljettajia, jotka vuolaasti jakoivat aktiiviurjensa aikana keräämäänsä kokemusta ja siten ruokkivat nuoren kuljettajan unelmia kohti autourheilun ammattilaisuutta. Seuraavaksi edessä oli rataan tutustuminen, jossa jälleen menestyksekkään uran tehnyt Porschen kilpailukuljettaja kertoi nuorukaisille, mitä tulee ottaa radalla huomioon ennen kuin siirtyvät kilpa-autojensa ruoriin. Moi, ollaan täällä
Ossersleben radalla ja täällä on tällaiset Porsche Talent Pool -testit ja Saksan Carrera Cupin siis järjestämät, ja autona toimii toi ennestään tuttu Porsche 911 Cup-auto, jolla mä ajoin ton Pohjoismaiden sarjan, ja tänne tultiin nyt testaamaan, ja oli tosi positiivinen yllätys, että nämä ei ollut vaan nämä pari vetoa, vaan eilen täällä niin oli aika paljon mediakoulutusta, mentaalikoulutusta ja esiteltiin tota sarjaa ja Porschen polkua ammattilaiseksi. Ja tänään on vuorossa 20 minuutin testiä, joka on tosi vähän, ja mä oon päässyt tätä rataa koittaa vaan simulaattorilla, mutta eiköhän se siitä onnistu. Sinänsä uuttahan ei tässä Luka Nurmelle ole muuta kuin saksalainen Ossersleben rata, koska tällaisella samanlaisella Porsche GT3 Cup-autolla hän tänä vuonna kauhajokelaisen Rela Racingin kanssa voitti arvostetun Porsche Sprint Challenge Netz-ratasarjan. Silti vaikka auto on samanlainen, niin ei se silti täysin sama ole, koska tässä autossa on muun muassa Jukka Honkavuoren hartaasti hieromat säädöt. Niiden myötä Nurmella on ilo ja kunnia myöskin painaa kaasupolinta pohjaan ja ajaa erittäin kilpailukykyisiä kierrosaikoja. Sitten hypätään Lukan jousille ja naatiskellaan, miten 16-kesäinen käyttää elämästään noin 1,5 minuuttia tämän radan kiertämiseen. Juurikaan seliteltävää jäänyt, kun Luka Nurmi käytti maksimaalisesti radan hyväkseen, eikä niitä kuuluisia ajamattomia hetkiä myöskään minun moottoriurheilulla voideltuihin silmiini tullut nähtäväksi. Aika jännä rata. Joo, nyt on kaksi ekaa vetoa ajettu, tai oikeastaan ainoat vedot, että oli vaan ne 20 minuutin vetoa. Ja, mun mielestäni, no eka veto menee tietenkin opetteluun, ja tokassa pitää ajaa jo lujaa, ja tavoite toteutuu. Ja, mun mielestä aika vaikutti jo ihan hyvältä ja aika limitillä vedin ton noin vikat kiekat, ja rata on vaikein missä on ajanut ja näitten mukaan ihan niinku Euroopankin vaikeimpia, mutta kyllä sen niinku huomasi, että koko ajan niinku mentiin lähellä sitä limittiä ja auto oli koko ajan vähän irti. Jukan setuppihan oli hyvä, vähän se on aggressiivinen, mutta kyllä pohjoisen poika hyvät setupit on meille tehnyt tänne. Tykkäsin, ja kyllä se huomasi, että tuossa autossa oli vähän jotain muutakin säädetty kuin mitä me ollaan Suomessa säädetty, että sieltä vaan oppia. Kokonaisuudessaan Ossersleben päivät tarjosivat Luka Nurmelle juuri sen, mitä hän oli niistä lähtenyt hakemaan, eli kokemusta ja näkemystä kansainvälisestä kilpailutoiminnasta. Lisää kokemusta oli luvassa jo seuraavana päivänä, kun ensiksi lentokoneessa täyteltiin italialaisia terveyslappuja ja sitten hetkeä myöhemmin päivä päättyi punaisen italialaisen vauhtijuoman maisteluun. Superautojen superviikon toinen rasti sijaitsi Pohjois-Italian Cremonan kilparadalla, jossa odotti Ferrari Challenge 488 Evo-kilpa-ajoneuvo. Sumuinen aamu toivotti tamperelaisen tervetulleeksi ja laittoi pohdiskelemaan, että miltähän tuntuisi laskea sitä kuuluisaa pilvenlaitaa pitkin.
Joo, nyt on Porsche-testeistä siirrytty viime yönä tänne Cremonan radalle Milanon lähelle Italiaan. Ja autona on tänään Challenge Ferrari. Ferrari 488 tehty tehtaan kilpa-auto. Ja, teho on sen reilu 6,5 heppaa ja aerodynamiikatkin rupeaa olemaan kohillaan. Sitten vain kaksin käsin Enzo Ferrarin perinnöstä kiinni ja radalle näyttämään osaamistaan. Samalla kun tässä seurataan, miten Luca Nurmi juoksuttaa 670 hevosvoimaista ja 3,9 litran V8-moottorilla varustettua Ferrari Challenge 488 Evo-autoa tällä Italian Cremonan radalla, niin todettakoon, että tämän auton niin sanottu pääluokka on Ferrari Challenge-ratasarjat, joita ajetaan niin Euroopassa, Aasiassa kuin Amerikassakin. Lisäksi tällä autolla voidaan ajaa muun muassa 24 tunnin kilpailuissa sekä totta kai kaikissa kansainvälisen autourheiluliiton alaisissa kansallisissa kilpailuissa ja sarjoissa. Monipuolisuutensa myötä tämä on sitten erinomainen vaihtoehto muun muassa Porschen Carrera Cupille ja Lamborghini Supertrofeo ratasarjalle. Eli siten se on yksi parhaimmista välietapeista matkalla kohti niin sanottujen koppiautojen pääluokkaa eli GT3:sta. Matkan toinen päivä on saatu pakettiin täällä Cremonan radalla ja autona toimi siis tänään tää Ferrari Challenge-auto ja hyvin pelitti koko päivän ja setupikin saatiin loppua kohden kuntoon. Ajot meni tosi hyvin, että aluksi oltiin vähän kaukana, mutta joka vedossa saatiin parannettu ja lopuksi vedettiin jo kovaa aikaa. Iso hyöty oli, kun saatiin tosta noilta Ferrarin tehdaskuskelta vierestä, niin vähän ajovinkkejä. Ja kyllähän noi Ferrarin data-insinööritkin oli tosi hyviä ja aivan mahtavaa valmennusta tuli sieltäkin päästä. Ja. Myös Ferrarin tehdaskuljettaja ja urallaan kaiken voittanut Alessandro Pierguidi kävi tiirailemassa suomalaisen otteita. Hi, I'm Luca from Formula Racing F-Course team. I'm here in Italy in Cremona circuit with a very good test day with Lucas Nurmi. He's a Finnish guy that first time drive this 488 Challenge Evo. This 488 Challenge Evo that participate in Ferrari Challenge Europe. Today Lucas go five an hour each, and every session improve to go to the lap time record to 1:26.7. I am very happy about the performance of Lucas because his first time of this car, his first time in Italy in this not easy circuit, and I'm very happy to improve a lot every session. No mutta siinä AF-Corsen kilpailutoimenjohtaja Luca Corradini antoi kohtalaisen suoraa palautetta tämän nuoren suomalaisen ajotaidoista. Kyllä sitten kelpasi tätä superautojen superviikkoa jatkaa vielä yhdellä rastilla, kun Etelä-Ranskassa Paul Ricardin radalla ajettiin Lamborghini Supertrofeo ratasarjan finaaliviikon loppuun kaksi osakilpailua. Sinne tamperelainen Luca Nurmi sai kutsun saksalaiselta Leipert Motorsport tiimiltä. Marraskuun aurinkoiseen Etelä-Ranskaan matkattiin todellisena suomalaistiiminä, kun vuokra-auton jousilla istui myös Leipert Motorsportin toista autoa kuskanneet ja näiden kilpailujen jälkeen tämän Euroopan mestaruussarjan hopeista palkintopystiä Suomen kelkkoneet Elias Niskanen ja Mikko Eskelinen. Leipert Motorsport ei Luca Nurmelle suikaan ollut uusi tuttavuus, koska tarkalleen vuosi sitten hän oli Espanjan Barcelonan radalla Elias Niskasen tapaan saanut ensi puraisun 620 hevosvoimaiseen Lamborghini Huracan Supertrofeo Evo-autoon. Näin kun tiimin jäsenistö aina tiimipäällikkö Ingo Laiperttia myöten oli jo entuudestaan tutut, niin tunnelma oli vähän sama kuin olisi omaan kotiinsa tullut. Lamborghini Supertrofeo-ratasarjaa ajetaan GT World Challenge-kilpasarjan yhteydessä.
samalla kun seuraavaksi ihaillaan kilpailukeskuksessa esillä olleita 1980-luvulla valmistettua Lamborghini Countach ja kesällä 2020 esiteltyä uutta Lamborghini Essenza superautoja, niin kerrottakoon, että kyseessä oli siis Lamborghini Super Trofeo Euroopan mestaruussarjan viides ja samalla sen finaaliviikon loppu. Jossa tosiaan sitten saatiin mitä mainiointa suomalaismenestystä, kun Elias Niskanen ja Mikko Eskelinen pokkasivat kaksi Pro M-luokan palkintokorokesijoitusta ja sen jälkeen juhlittiin EM-hopeamitalia. Luka Nurmella edessä oli kansainvälisen autourheiluuransa ensimmäinen iso tulikaste, kun vastassa oli lukuisia Lamborghinin tehdaskuljettajia ja niihin saappaisiin kovasti haluavia uusia naamoja. Nyt ollaan siirrytty tänne Paul Ricardin radalle ja nyt olisi kisaviikonlopun aika, eli ajetaan tällä Lamborghini Super Trofeo -autolla Euroopan Super Trofeo -sarjaa ja ajopariksi mä oon saanut Guillaume Bouchon. Se on aiemmin ajanut GT4 tässä Blank Painissa ja on tosi kova kaveri GT-autoissa. Ja miten mä tänne päädyin, niin ton Bouchon toi tiimikaveri oli perunut ja vapautui sitten paikka tänne ja tultiin ajaa. Ja nyt tässä on kaksi lyhyttä reeniä, että varmaan 20 kierrosta saan ennen aikaa jo, joten aikaa ei ole paljon reenata ja nopeasti pitää autoon tottua. Ja sitten on kaksi aikaa jo, Guillaume ajaa ekan ja ekan aikajon perusteella lähdetään ekaan kisaan. Ja mä ajan toisen aikajon, jonka perusteella lähdetään toiseen kisaan. Kisat on täällä tunnin mittaisia ja ajetaan suunnilleen puoliksi, että puolessa välissä eka kuski tulee sisään ja vaihtuu toka kuski rattiin ja sama toisessa kisassa. Ja joo, nyt pitäisi koittaa pärjätä niillä kahdella reenillä ja vetää lujaa. Paha, että teikyy niinku tollasen, kun siitä vaan, kun tulet sen niin suoraan sinne päälle. Okei, simman toi. Hyvä tästä niinku ja aikaisin kaasulle ja ihan rajoilla, että sä saat vielä hyvän linjan ja tietysti tähän sen verran, että tässä on oikeastaan ensimmäinen semmonen sit vaaran paikka, että jos on satanut tai on aamulla. Kun Ferrarin tehdaskuljettaja Toni Villanderin vinkit on kuunneltu, niin sitten oli aika siirtää saatu tietotaito käytäntöön ja harjoitusten kautta edetä kohti välimerellisen syysillan pimeydessä ajettuja aika-ajoja. Jotta haastetta olisi riittävästi, niin ensiksi aika-ajoja edeltäneet harjoitukset ajettiin näissä valoisissa ja kuivassa kelissä. Sitten muutamaa tuntia myöhemmin aika-ajot syöksyttiin syksyisen pimeissä sekä puolittain myös kosteissa olosuhteissa. Hypätään seuraavaksi Lukan kyytiin ja katsotaan, kuinka haastavaa se olikaan. Yeah.
Kansainvälisen autourheiluuran ensimmäinen aika-ajo on nyt ajettu. Ja ensimmäisenä mahtavasta vedostaan onnittelemassa oma isä Tino Nurmi. No niin, elämä eka aika-ajo Lamborghinilla takana. Annas tulla. No, meni kyllä mun mielestä ihan hienosti, että ei kauan kestänyt. Tai siis ei ollut niinku paljon reeniä alla, että 6 kierrosta taas vetään kuivalla ennen aika-ajo, mutta yllättävän hienosti meni. Ja aika oli koko ajan hyvä ja no lopussa jäi se vika niin pistys ottamatta, kun oli niinku miinus 70 mittarissa tuosta ekalta sektorilta, mutta sitten tuli vähän noita hitaampia eteen. Se oli siinä, mutta kyllä mä oon tyytyväinen tuohonkin sijoitukseen. Niin on minäkin. Kiitos. Jokaisen ajosession jälkeen kuljettaja analysoi tuottamansa dataa insinöörinsä kanssa. Olipa se autourheilun muoto mikä tahansa, niin nykypäivänä paras työkalu kuljettajan kehittymiselle on auton tallentaman datan analysointi. Nyt on viikonloppu saatu pakettiin täältä Paul Ricardin radalla ja mä oon kyllä oman ajoon on tosi tyytyväinen ja tiimikaverikin näytti hyvää vauhtia tuossa koko ajan ja eka kisa. No siinä oli lähdössä tiimikaverilla vähän ongelmia, pieni osuma ja pyörähdys. No sen jälkeen ihan hyvää vauhtia tultiin ja vikalta sieltä sitten sen vuorolla taisi nousta 17 ja sitten mä menin rattiin ja tosi hyvä vauhti oli koko ajan ja tultiinko me sitten 13 maalin loppujen lopuksi. Ja, sitten yö nukuttiin hyvin ja nyt oli heti aamusta jo kisa ja mä aloitin ja aika varma lähtö ja hyvin sain pidettyä oman sijaan ja ei tullut mitään osumia koko kisan aikana. Ja no, vauhti oli hyvä alusta asti ja sitten loppuvedosta vedettiin niin kuin vähän jäätiin enää kärkeen, että tosi hyvää vauhtia. Ja sitten tiimikaveri tuli ajaa ja veti kans tosi hyvin ja 9. tultiin sitten maaliin, että sain nostettua pari sijaa meitä vielä ylöspäin. Ja tosi tyytyväinen on viikonloppu ja koko viikkoon oikeastaan noihin aikaisempiin testeihin ja tähän kisaan. Että kilpailukausi 2020 on näin saatu paketoitua, ja tamperelainen Luka Nurmi antoi mahtavan näytteen osaamisestaan. Onkin jännä nähdä, mitä hän kilpailukaudella 2021 tuleekaan sitten ajamaan. Sitä uutista odotellessa suosittelen laittamaan hänen nimensä mieleen. Nyt kiitos seurasta ja oikein mahtavaa talvipäivän jatkoa sinne kotisohville. Sara on elämisen tilaratkaisujen asiantuntija.